tapahtunut aiemmin? Se halusi kaljaa ja viinan. Jakso 69. Laulavat. Mitä järkeä on Great Devourerin herättämisessä 40, jos emme ole näkemässä sitä? Haiprovasti. Mulla on siitä kuva. Tässä. Toiko on sun isäs? Et kertonutkaan, että isäsi on kynsiterä. Mun isä oli aika kova. Ei! Clutch! Clutch powers! Clutch powers. Clutch powers. Clutch powers! En ole puhunut isän kanssa vuosiin. Se luulee, että mä oon Ninjago Cityssä opiskelemassa Oppenheimerin taideyliopistossa. Sus. 4. Hetkinen. Hei, isä! Pitkästä aikaa! Mitä? Eikö ovikello kelpaa? Käytä ovikelloa. Mitä? Ovikello kelpaa? Sisään siitä! Ihanaa stemmalaulantaa. Kun nakki on meillä, me häivytään. Helppo nakki. Hei! Katopas tota! Helppo nakki. Niin, sitä se Pythor etsiikin! Tästä on kerrottava! No niin, alusta. 5, 6, 7. Torppaama vaan. Shaketaan me saan, shaketaan me saan, shaketaan me saan, Lantio liikuu. shaketaan me saan. Sit voittoni riippuu! Seis! Korvani kai. Kiva energia, huono energia. Se on pahempi kuin Sensei Wu. Voi. No niin, eteenpäin. Harjoitellaan kliimaksia. Alan ymmärtää, miksi koulu varmasti karkasi. Rauhoitu! Ainoa tanssiaskel, jonka aion ottaa on polttakaa kaikki mun kaverit. Tää kuulostaa varmaan naurattavalta, mutta mä olen tynnyri. My poison lies over the sea. Viimeisenä, mutta ei vähäisimpänä, laulavat se. Jos me tehdään tää, niin kaikki tietää, keitä me ollaan. Minulla on perse vatsassa. Hei, ne on vaan sun hermot. Ei. Minulla on vatsassa. Minulla on kynsit vatsassa. Hyvät naiset ja naiset, spin! Tripla tiikeri. Te